Forsell kiinni. Till Forsell. Forsell hakee laidasta. Riihilahti nousee keskeltä mukaan. Jeremenko nyt yhteensäätyy pelaa hyvin Forsellin kanssa, mutta sitten keltapaidat pääsevät kattoon. 10 minuuttia täynnä lukemat 0-0. Suomi käy aggressiivisesti ylhäältä kiinni. Se johtaa hyvää pallon riistoon Forsell. Taini on keskellä. Forsell on vähän taisu. Ja pallo on verkossa toivottavasti. Siitä kitsi murtuu. Pienen kulmaan ajautuu Mikael. Mekku Forsell, mutta täräyttää siitä huolimatta. Ja syöttäjänä tässä ehkä merkille pantavaa sekin, Aleksei Jeremenko junior, hyvä vapauttava pystysyöttö Forsell ja suoralaukaus syötöstä, ehkä siinä Jokjev ja Saatino. Forsell tänään maaottelu numero 35 ja maali numero 13. Roy Hodgson on tuossa katsomassa seuraamassa kavereita ja pelät varmaan haluaa myös hänelle näyttää omaa osaamisensa. Ja hän on vielä hunnit just till Makedonias mittfält som för kuulumisia ja taustaa kuulivat tämän suoran lähetyksen kauolla. Numero 8. Hän ottaa vetovastuun viimeistään. Riihilahti pääsee viistoon ja kohtaa Forsselli, joka tänään näyttää 2-0. Aggressiivinen karvaus ja Aki Riihilahti lunastaa myös koreasti paikkansa. Siinä Riihilahti on parhaimmillaan. Hyvä pelin lukee. Ja sitten hiljennetään kriitikot, sitä varmasti tuo pieni elekieli maalin jälkeen osoittaa. Erittäin hyvä, hyvä näkemys myös tuohon luokkaliin. Jeremenkon vapaa potku muuttaa muurista suuntaa ja Suomelle jo 7. kulmapotku. Näissä kannattaisi yrittää jotain lyhyttä vaikka. Ja nyt tulee ja saman tien uudestaan ja pusku! Ja pallo kolmannen kerran verkossa! Ja katsellaan nyt sitten kuka on tuossa niin kuin se mies, joka onnitellaan. Onko Arne Tiikas? Ranskan pääsarja ja takana, vaikka miehellä ikää vasta 25 vuotta. Poseri joukkueessa ja nyt on tosiaankin tiede Lontooseen Tottenhamiin. Siinä on paikka ja siinä tulee Makedonian vasausmalli. Kaveen jämmettyy viivalle ja verkkauspeli murtuu. Goran Masnovaa. Ihan Suomen lääkkeellä, ihan vastaanokuvio, täysin tuota kopio suomalaisesta maalista. Pelaava kaveri, pieni hyvä kantapaikka siihen ja nyt on Suomella aina paikkaa. Hieman liian eteen menee Masnova ja näin pallo suoraan kaverin syliin. Pandev oli siinä kärkymässä. Peli aikoilee nyt railakkaasti päästä päähyyn. Sellaista avoimien ovien päivää vietetään. Siinä se kaveri Joutsev, joka lukki tilanteen aivan väärin.
sen ja hakee sitä. Ja mikä vielä oleellisempaa, myös onnistuu siinä. Pam! Sinne se menee. Ei voi Joutsen mitään. Hän teki kyllä itsestään täydellisen tunarin melkeinpä. Lohkossa on vasta kolmantena. Irlannin vieraana pitäisi venyä voittoon. Espanja puolestaan pelaa Serbia Montenegroa vastaan. Ja tuossakin pelissä on panoksena lohkovoitto ja suora pääsy MM-kisoihin. Eli Ranska ja Espanja eurataan suomaan suurmaista muun muassa. Tiukan paikan edessä. Forssell! Kolmas maali syntyy siinä! Taitavasti pojan haltuun. Pieni siirto. Ja nyt sitten vain Knalli kauttaan. Suomi ottaa 5-1. Miku Forssell. Suomalaiset hyökkäjät pystyy kontrolloimaan tuota palloa tuolla vastustajan kannalta. Pystyy yhdellä.